alue. Tän tulee pienempi lava ja toinen on isompi lava. Tau. Tultiin kattelemaan, että onks pojat saanut tai rakenneltua tän. Toi, et mitäs tää lorvitaan, onks festarit valmiin jo? Metalliaurinko rakennus. Näyttää aika lupaavalta. Saattaa ropist. Nonni, se on Metalliaurinko 2009. Tänään perjantai, baarikaappi. Mennään tsiikaan, mikä meininki siellä. Metalliaurinko 2009 baarikaappi. Tästä lähettiin. Ja nyt huomenna tähdetään siihen Harjavaltaan aurinkoisiin ilmoihin. Ja kattoo kahta lavaa, missä hyviä bändejä soittaa. Tsiikutellaan huomenna. Se kova. No niin, se on Metalliaurinko 2009 Harjavalta. Tänään on lauantai. Mennään vähän hiikailemaan, että mikä siellä on meininki. Yeah.
Come on, fight back!
Heittäkää joku yhteen ääneen joku iskulause. Juot tota. Sieg Heil! Totta kai. Hei, sanokaa, mitä te tykkäätte metalliauringosta? Onks tää ollut hyvä festari? Joo, rock and roll and kyllä. Rock and roll.
parempi meidän vaivaan. Ei jalankaan. Anteeksi. Sä oot hieno mies. Niin säkin. Sulla on stylipaita. Ja soitat vielä hienosti bassoa. Soitat vielä hienosti bassoa. Entäs kuulitte? Vanha porilainen sanonta, että perso on parasta pillua. Mistä olette tulossa ja miksi? Me liftattiin Porista tänne hetki sitten. Ihan tosi. Vittu, nää on niinku festarit kautta aikokin. Joo! Eli mulla on täällä henkiparantaja, joka paransi mun päänsäry. Minä. Vittu hevoskuiskaaja. Hevoshieroja. Hevoskuiskaaja. Hieroja. Hevoshieroja. Eroottinen hieroja oikeesti. Täällä on tää... Tää on niinku vanhojen naisten hieronta käynnissä oikein niinku urakalla ja... Vanhojen naisten! No niin mä sanoin! Eks mä niin What the fuck?
dead. You won't fuck me until you think it's so no one thought my love is dead. I don't never say that. No friends of the dead. No one don't fucking say. I've seen many things on TV. Gonna be like a poor bad duck. I walk the floor, that's just a lie again. I said it wasn't anything to do with me. Forever fuck, fuck that up. My thing, drive in the bed, I'm dead. My thing, drive in the bed, I'm dead. Ei ne kysy meidän viime ehtoosta. Ai viime ehto? Joka me otettiin roolikehi. Ja sä olit... pormestari. Ja mä olin... sihteeri. Niin, ja me hoidettiin se homma. Miltä nyt tuntuu? Harjavalta! Eiku! Hei, mennään nyt tonne... nyt seuraavaksi. Ootte kaikki mun kavereet! Päästäkää meikänä vähän rakkautta! Yeah.
jätkä lähtee heti vittuun nyt tää lavaa. Joo joo. Tai teette jatka keikkaa enää. Sanotaan, ei tässä on kauas mennytkään. Noni, mene vittuun sit sitten. Otit sitten pirtele. Pelastat. Veikkaat sähkö. Joo, huolta katko, korkeintaan 5 minuuttia, ette häviä minne. Voi jumalauta, piäkkönä. Vittu penkku. Vittu Markku Sammo. Missä on sähköt? Missä on polkupyöriä? Missä on mun stereot? Jänsä messi. Mennyt. Mennyt vittuun. Oikein. Festaväen, mitä semmoista bändiä, mitä sä itse olisit tullut kattoo? Se on puhuttu. Leave me alone! Fuck, man, I'm dead!
Meillä on täällä gootit. Onks mä vitun hyvä basisti? Yeah.
kiitti. Jää, kiitti Rauman meri, jää! Huutaan kaikki vielä kerran, jää! Ei kuulu, jää! Idiootit ei tolleen pian, tolleen tekee joku vittu Don Juanet ja niillä on vittu nuo hatut päässä. Silloin kun Yle lavalla joku sanoo jotain, niin heitettä jollain vittu. Hei, bierbongi! Bierbongi! Oot hyvä! Mun nimi on Yhdessä Mattia. Hiki. Brimgaardi vielä. Vittu, meillä ei mitään muuta kuin Brimgaardi vittu täällä. Aha. Kenen sä puhuit? Kas, en kenellekään. Hän ei vastannut puheluun. Tuo oli paras haastattelu tähän mennessä. Näytä muskeli. Ei mulle, ei vittu. Mitä? Tuo oli paras haastattelu tähän mennessä. Hei, Boltti soittaa! Yeah.
Sieltä tulee Enpikin, sen kitaristi ja biisintekijä hakee kaljaa päkkäriin. Se on homo. Hei, hei, hei. Mitä hei? Kuka jää mun kaljaa? Ai sun kaljat? Ei, en mitään, mutta anna mennä. Milläs vesi maistuu? Oh!
Pidä hetki. Mä en ollut. Mä pidän. Tulkaa katsomaan, kun vene on kerran. Mitä ne? Ja se oli siinä. Kosminen taika movie, niin me ollaan siellä, me ollaan perillä. Toimii. Kyllä. Tuolta tulee tiukka. Käki, parhain maku mitä mä oon aikoinaan kokenut. Tosi paljon. Kuvatkaa nyt sit totakin. Kiitoksia Prikaani Villelle! Ensi vuoteen. Ei. Niin me oltu. No kuis siellä menee? Päi vittu. Onko se hyvä vai huono asia? Helvetin hyvä. Ei ku. Oh, kerran alkoi porukka. Mulla on tarpeen sakri. Mitä nyt tuntuu? Pahalta. No niin. Onko metalliaurinko nyt alkamassa? Just alko. Ei. Millä ensi vuonna? Mennään vaan. Minne mennään? Tänne. Pitäisikö joku muunkin tulla? Pitäisikö joku muunkin tulla? Ei oo pakko, jos ei taho. Tällä oli toi pakko tulla. Ei oo. Tää voi tulla mehusasta. Ne on siellä jäskumassa.